Moi, mä oon Kompan kehittäjä Jussi Kontio ja mä haluaisin kutsua teidät mukaan mielenkiintoisimpaan projektiin, jota meillä on tähän mennessä ollut. Eli mä aion osallistua vapaaottelun Suomen mestaruuskisoihin. Tuu olemaan siellä harrastajaluokassa. Ja sen tavoite on testata, että mitenkä hyvin komba ja muut sotataidot, joita mä oon kehittänyt elämän varrella, niin toimii käytännössä. Ja nyt mä etsin rahoitusta, että mä voisin enemmän panostaa aikaa harjoitteluun. Varsinkin kuukausi ennen ottelua on tarkoitus omistaa tällä harjoittelulla täysin. Ja ne on joskus noin puolen vuoden päästä, niin sinä aikana nyt olisi tarkoitus vierailla kaikenlaisten suomalaisten taistelemisen ammattilaisten luona ja oppia heiltä taistelutaitojen, niin kuin heidän taistelutyyliä taistelemisesta perusteita mieltä, koska mulla ei ole varsinaisesti muodollista koulutusta taistelemiseen. Mä olen kehittänyt itsenäisesti paljon aseellisia sotataitoja 2000-luvun alusta lähtien ja nyt toistakymmentä vuotta kehittänyt kombaa, että kuinka me voitaisiin pelillisesti pitää hauskaa taisteluvuorovaikutuksen kanssa käytännössä. Ja siitä on hyviä viitteitä, että kaikki se movementti ja improvisaatio, mitä me tehdään, niin se soveltuu kaikenlaiseen taisteluun. Mutta sitä ei ole oikeastaan vielä käytännössä todennettu ihmisten kanssa, jotka NS ei pelaa samaa peliä. Eli tavallaan missä tahansa kilpailussa, jossa kilpaillaan jotain muuta kuin kompaa. Niin mä kutsun teidät mukaan tälle loistavalle matkalle, jossa mä etsin käsiini Suomen kovimmat taistelijat, oppiakseni heiltä ja esitelläkseni komban konseptina ja käytännössä. Ja että mä voin nähdä, että mitä osa-alueita mun pitää kehittää, että mä pystyn pärjäämään kaikille vapaaottelussa. Mutta tarkoitus on totta kai, että mahdollisimman pitkälti pystyisin voittamaan niillä tekniikoilla, joita mä oon itse kehittänyt. Tässä on yksi mun lempiaseista. Ja nyt on ihan keppi, mutta esittää kaksi terästä miekkaa. Ja muun muassa näitä samoja tekniikoita pystyy käyttämään myös ilma-aseita. Eli mä haluaisin lähteä koittamaan, että miten hyvin niillä pärjää käytännössä. Ja veitte heitä tietysti tukena leipälajille. Peace.